Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta, ja tässä ennen vaaleja on hyvä käydä vielä pieni keskustelu alkoholipolitiikasta, ottaen huomioon ne aika ällistyttävät uutiset, mitä tässä viime viikkoina on kuultu. Sen verran historiaa, että mä kirjoitin ensimmäisiä alkoholipoliittisia kirjoituksia niin vuonna 2014, tuossa 5 vuotta sitten siis, se on edelleen yksi mun suosituimpia sellaisia. Mutta siinä pointtina oli se, että me käytiin hakemassa uuteen kämppään tupariviinat Tallinnasta, ja sitten mä vertailin, että no paljonko me säästettiin verrattuna Suomen hintoihin. Ja säästö oli noin 53%. Joten on aivan ilmiselvää, että verokilpailussa Suomi häviää Virolle mennen tulleen ja palatessa, ja sillä on myös haittaa meidän kansantalouteen. No, kuinka sitten kävikään? Virossa yritettiin tehdä samaa temppua kuin Suomessa, eli yritettiin hilata alkoholiveroa ylöspäin, jotta saataisiin enemmän verotuloja. Ja no, Latvia voitti sen verokilpailun, siellä on nyt kaljakeissi 6 € halvempaa kuin Virossa, ja niinpä business onkin siirtynyt sinne Latvia ja Viron rajalle. Niin kuin Suomessa ei koskaan tehdä, niin Virossa myönnettiin virhe, ja siellä ollaan nyt alkamassa purkamaan tätä huonoa päätöstä, ja alkoholiveroa ollaan laskemassa takaisin kilpailukykyiselle tasolle. Siinä, missä Suomessa poliitikot edelleen haluaa ampua suomalaista panimoalaa, suomalaista vähittäiskauppaa jalkaan ja suomalaista kansantaloutta jalkaan, ja jatkuvasti nostaa alkoholiveroa, aivan niin kuin sillä olisi enää yhtään mitään positiivista vaikutusta. On niin monesti nähty, että verokilpailussa on vaan pakko pärjätä, jos aikoo saada enemmän verotuloja. Näin on käynyt ajoneuvoveron kanssa, näin on käynyt alkoholiveron kanssa, ja niin monessa muussa verolajissa ollaan jo reilusti yli sen kipupisteen, jossa veron korotuksilla saadaan enää mitään absoluuttista hyötyä verokertymään. Eli mitä enemmän me nyt nostetaan veroja, sitä enemmän tai sitä vähemmän me saadaan niitä verotuloja sitten. No, anyway. Me käytiin vaalitiimin kanssa tuossa beer-festivaalilla Helsingin kaapelitehtaalla, ja mä jututin siellä aika pitkää liutaa pienpanimoyrittäjiä. Ja kaikki on jotenkin hämillään tästä oudosta sääntelystä, mikä meillä on menossa, miten me alkoholilakia uudistajassakin onnistutaan jotenkin luomaan taas uusia porsaanreikiä ja taas uusia erikoissääntöjä eri intressiryhmille. Ja no, esimerkiksi Pyynikin käsityöläispanimo, ja mä lunttaan pikkusen. Pyynikin käsityöläispanimo menettää tämän käsityöläispanimo-tittelin, koska nyt on laissa säädetty, että yli 500 000 litraa valmistaessa näin täytyy käydä. Ja he oli saanut aluevalvontavirastolta myös poikkeusluvan myyä yli 12% oluita ulos, ja sekin lupa on nyt menossa umpeen, sitä ei saa uutta. Ja typerintä tässä kaikessa on se, että Pyynikin käsityöläispanimo on Suomen menestyvimpiä ja nopeiten kasvavimpia pienpanimoita, ellei jo ykkönen. Heillä on alkamassa vienti 12 EU-maahan tai Euroopan maahan, vienti Japaniin, tuotantomäärät kasvaa, konsepti on hyvä, ja mitä tekee virkamies ja mitä tekee lainsäätäjä? Repi jarru kahvaa niin voimakkaasti, ettei varmasti onnistu kuin päätä kiveen hakkaamalla. Niin suomalainen sisu saa ihan uusia merkityksiä ainakin mun päässä, kun ajatellaan, että ehkä se ei olekaan syntynyt meidän tarmosta, vaan siitä järkyttävästä vitutuksesta, mikä syntyy, kun koko ajan joku mulkku heittämässä hiekkaa rattaisi. Ja täällä meillä kotipuolessa se on vielä se tyyppi, jonka pitäisi piettää meidän puolta, eli valtio ja lainsäädäntökoneisto ja viranomaiset. No, Verohallinto sitten julkaisi vielä tämmöisen reilu 10-sivuisen pienpanimoita säätelevän erityisohjeen, ja siitä käy hyvin selvästi ilmi, että pienpanimoille ja suurpanimoille on aivan eri säännöt. Pienpanimoilla ei yleisesti ottaen edes ole sitä resurssia kikkailla kaikkien erilaisten lupien ja raporttien ja erikoissääntöjen kanssa, koska heillä on vähän työvoimaa, pienet katteet, yleensä ihmiset ei edes saa mitään palkkaa siitä toiminnasta, ja meidän hallintokoneisto lyö kapuloita rattaisiin, että esimerkiksi pienpanimoiden yhteistyökuviot olisi mahdollisimman vaikeita, jotta kukaan nyt ei vittu vahingossakaan pääsisi kasvattamaan sitä bisnestä, mikä on aivan uskomatonta. Mulla on niinku täys kysymysmerkki, että miksi tässä maassa ei vaan voi olla samat säännöt kaikille? Miksi täytyy olla pienpanimoille ja suurpanimoille eri säännöt? Miksi täytyy olla kaikennäköisiä poikkeuksia, vähennyksiä,
just erilaisia lupia, erilaisia regulaation muotoja erilaisille intressiryhmille. Miksei me vaan laiteta kaikkia samalle viivalle ja annetaan parhaan sitten voittaa? Eikö se olisi kaikista paras? Ja mielellään vielä niin, että kaikilta höllennetään verotusta, kaikilta höllennetään sääntelyä, eikä kytätä jatkuvasti. Käytetään rahaa, me käytetään niin paljon rahaa Suomessa tähän byrokratiaan ja kyttämiseen, ettei tässä ole mitään järkeä. Eikä me nyt voitais vaan ajatella täällä Suomessa, että yritetään tehdä hallintokoneistosta, viranomaisista, lainsäätäjistä. Meillä pitää saada sellainen mentaliteetti, että meidän valtiokoneisto on mahdollistaja, eikä estäjä, mikä se tällä hetkellä on. Nyt on tuhannen taalan paikka äänestää näissä vaaleissa sellaisia ehdokkaita, jotka on oikeasti valmiita purkaan sääntelyä, purkaan eri intressiryhmien saamia etuja ja tulonsiirtoja ja yritystukia ja kaikenlaisia muita himmeleitä, mitä tässä on vuosikymmeniä Suomessa ehditty rakentaa. Mutta sen pidemmittä puhetta, mä oon Tere Sammalahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta, ja me palataan taas piakkoin asialle. Se on moro. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.